Pastori Xue Liangxi selventää, miksi juuri raamatuilla on Kiinassa niin suuri merkitys. Täällä Anhuin alueella on 4600 rekisteröityä kirkkoa tai kokoontumispaikkaa, mutta vihittyjä pastoreita on vain 70. Alueellemme on lisäksi 300 koulutettua saarnaajaa, 160 seurakunnan vanhinta ja noin 10 000 vapaaehtoista, jotka tekevät työtä seurakuntien hyväksi. En tiedä tarkalleen, paljonko alueella on kristittyjä, sillä määrä kasvaa koko ajan. Yksin Anhuin alueella meitä on ainakin 1,5 miljoonaa. Meillä on huutava pula koulutetuista seurakuntien hengellisistä johtajista. Vastaava tilanne on tyypillinen koko Kiinassa. Koska seurakunnilla ei ole riittävästi pastoreita, raamatun lukemisella ja Jumalan kohtaamisella sanan välityksellä on erityisen suuri merkitys tämän päivän Kiinassa. Kristinuskon herättämä kiinnostus on ollut Kiinassa viime vuosina voimakasta. Kasvu on tapahtunut ihminen kerrallaan, yleensä raamatun sanan kuulemisen välityksellä. Yksittäinen ihminen on kertonut ystävilleen tai perheilleen evankeliumista ja seurakunta on syntynyt. Saman tarinan kuulee kaikkialla Kiinassa. Kaikki on alkanut aina yhdestä tai kahdesta ihmisestä ja käsillä olleesta raamatusta. Oman raamatun saaminen tuntui aikoinaan hyvin jännittävältä. Valvoin silloin 2 yötä peräkkäin voidakseni vain lukea. Minusta oli tullut kristitty noin vuosi sitä ennen. Molemmat siskoistani olivat kristittyjä, joten minäkin aloin käydä kirkossa ja otin mukaani myös äitini. Kun kuulin kirkossa raamatun luentaa, liikutuin syvästi ja siitä lähtien olen kokenut Jumalan rakkauden omassa elämässäni. Raamattupainolla on merkittävä vaikutus Kiinan kirkon kasvulle. Toivon kristinuskon lisäävän rakkautta, rauhaa ja harmoniaa kiinalaisten elämässä. Suomen Bibliaseuran tehtävänä on edistää raamatun levittämistä, kääntämistä ja käyttöä Suomessa ja kaikkialla maailmassa. Lahja Kiinan raamattutyöhön käytetään raamatun käännöstyöhön, erilaisten raamattujulkaisujen tuottamiseen, raamattujen jakeluun sekä raamattupaperin hankkimiseen. Paperi yhteen raamattuun maksaa noin 1 euron. 5 eurolla lahjoitat paperin 5 raamattuun. 20 eurolla 20 raamattuun. Tule mukaan, sinua tarvitaan.